25 vuotta ollaan nyt Taunon kanssa pyöritetty tätä hommaa. Pakko se leipää jostakin pöytään hankittavaa. Me nyt Taunon kanssa ollaan valittu tää ala, jonkun se on tämäkin homma tehtävä. Ei mulla pane säkin luo. Anna tulla. No, tää helvetti. Tuo kaivon tyhjennys, eikö se ole? Oo, Soittu. se on tuolla takaa. No niin, me mennään sinne hommeniin. No, Niin. Tullaan sieltä. Eiköhän oteta tuo kansi pois tuosta. Ei. Eka. Ota kiinni sitä. Ota. Helvetti. Mitä onnistussa? Aina saatana tämmösen. Ei helvetti. Ota imuinen. Ihan imuinen. Voi helvetti sun kanssa, saatana. No anna olla niitten rillien, perkelee. Eikä tämä oo tällaisen. Joo, hyvä. Lyö se. Anna olla. Tässä on tämä laskutti. no niin. Tuo alle. No niin, tämä on tällaisella. No niin. Lasku tulee perään. No niin, se on. Juokset paskaa Oy. No, kävit äsken tyhjentämässä se paskakaivo. Kyllä. No, tässä vaan sattui semmonen, että tämä vessanpöytä tuluvii nyt lattialle, että puskee paskat sisälle. Että kai tämä nyt mennä siihen saumaan laskuun, sen kannenkin yritte saatana hajottaa. No totta helvetissä. No niin, alkaa tulla jo vähän vauhdilla. Joo. Tullaan käymään siellä. No parempi olisi. No niin. Moro.
Heh. Ala tulla nyt! Perkele, tätä takaisin sinne vielä. Perkele. Ei tämä perkele tällä lähe. Jos ei sillä, niin ainakin tällä. Eikö sä? Kokkeilehan sinne. No niin, ota nyt. No niin. Lasit! No niin, tietysti saatana. Voi helvetti. Jos perkeles. No niin, se homma tehtiin nyt, että se alennettiin nyt se hinta siitä. Paska luulis luista. Kyllä se on varma. Noniin, tämä on sitten varmaan tälle. Mutta kun hyvät jatkot. Noniin, Noniin. kiitos. Moro. Moro.